Tyypillinen viime vuonna kotimaista elokuvaa katsomassa käynyt ihminen on aikuinen, reilu 30, aktiivinen kaupunkilainen ja hiuksen hienolla erolla hän on mies. Koska me kaikki täällä paikan päällä olemme kotimaisen elokuvan katsojille elämämme velkaa, niin esittelemme teille nyt keskiverto elokuvissa kävijän. Ja aivan sattumalta hänen nimensä on Jussi. Mä oon Jussi Hermunen ja mun intohimo on siis kyllä aika pitkälle nuo elokuvat. Leffoja kuluu semmonen ehkä keskimäärin 5 viikossa. Rankkoja viikkoja saattaa mennä enemmänkin ja joskus vähän on. 5 on varmaan keskimääräinen. Aika laidasta laitaan menee elokuvia. Skifi, kauhuu mennyt nyt viime aikoina jotenkin enemmän. Myöskin suomalaiset leffaa nyt se on ollut aika laadukasta, sanotaan viime aikoina. Ja kaikki käy oikeastaan animaatiosta eteenpäin. Kunhan se on hyvä elokuva ja se on hyvä tarina, niin kyllä se sitottaa mukaansa. Hyvää leffailtaa. Kiitos.